Aprillipäivä on tulossa. Tässä muutamia aprillipäivän lahjoja työkavereille. Tässä ruokalähetys. Tässä toinen ruokalähetys. Ja teksti laatikon pohjalla. Ja yhdestä tulee esille sushia. Kunnianhimoisin aprillipila on tämä Adlibriksen lähetys, jossa on tehty väärä lähetyslappu. Alun perin se on mennyt Pirjo Valamiehelle viestintäosastolle ja sitten jatkolähetetty kollegalleni. Paketin sisältä löytyy kaikenlaista. Siellä on kirje Pirjo Valamieheltä. Ja tietenkin kun on kyse Adlibriksen paketista, niin siellä on kirja. Eikä ne lahjat siihen lopu, vaan paketista löytyy myös muuta. Muun muassa tällainen lehdykkä. Jonka viimeisellä sivulla on näin. Ja kaiken kruunaa karkit. Näiden lisäksi on olemassa vielä pizza-esite Valamiehen pizzasta, eli Pilamiehen vatsasta, jossa on erilaisia tuotteita, kuten rimpsapizzaa, Valaamon pizzaa, eli Pilaamon vatsaa, täyssusi, kärpänen ja muun muassa sisuburger, toivottavasti kukaan ei tällä kertaa suutu. Kokemusta suuttumisista on jo riittävän paljon. Hyvää aprillia!